Mä olen Kari Tynkkynen ja olen 3 seurakunnan pappi Kullaanmaalla, Miklissä ja Piirsalussa ja sen lisäksi vielä sielunhoitajana 3 vanhainkodissa. Mä koen merkityksellä siinä mielessä, että saa tehdä sellaista työtä, josta tykkää ja sitten näkee myöskin niitä saavutuksia, mitä seurakunnassa on ja niitä haasteita, mitä seurakunnasta löytyy. No, musta on valtava hienoa se, että Elyn ystävät rukoilevat lähetystyön ja lähettien puolesta. Se on musta hyvin tärkeää kokea täällä kentällä se, että mun työni puolesta ja mun puolesta rukoillaan seurakunnissa, että se antaa työlle sisältöä ja ennen kaikkea turvaa. Pyydänkin jatkamaan sitä esirukousta, mitä seurakunnissa tehdään ja Elyn ystävien parissa, ja et eivät unohtaisi lähetystyötä, että lähetystyö on tärkeä lähellä ja kaukana.